Kuinka tyytyväisiä suomalaiset ovat elämäänsä? Entä riittävätkö rahat elämiseen? Tulo- ja elinolotutkimuksella kerätään tietoa kotitalouksien toimeentulosta, terveydestä, asumisesta ja muista arjen kysymyksistä. Tilastokeskus kerää tietoa vuosittain kyselytutkimuksella. Vastausten perusteella saadaan selville myös esimerkiksi, saammeko terveyspalveluja silloin, kun tarvitsemme niitä, kuinka suuret ovat kotitalouksien asumiskulut tai miten tulot jakautuvat kotitalouksien välillä. Tietoja on koottu jo yli 50 vuoden ajan. Siten voimme tarkastella ajassa tapahtuneita muutoksia. Samoja tietoja kerätään kaikissa EU-maissa. Näistä ilmiöistä saadaan siis myös maiden välistä vertailutietoa. On tärkeää, että erilaiset ja eri-ikäiset ihmiset vastaavat. Tulo- ja elinolotutkimuksella luodaan kuva koko Suomen väestön toimeentulosta ja elinoloista. Vastaustasi avulla saadaan tietoa tärkeiden päätösten pohjaksi. Jos saat kutsun, vastaathan.